Jaahas, mitähän tästä tällä kertaa tullepi? Tässä on nyt tämä versio 2 portmappi, joka on sieltä FreeCADista tulostettu. Minä nyt tällä kertaa käytän tätä sillä tavalla, että minä viilan tämän pakoaukon muodon tämän sapluunan avulla ja sitten imu- ja huuhtelukanavat ihan vaan mittaamalla. Tosiaan sylintereitä on nostettu tämmöisellä 1 mm paksuisella alumiinilevyllä. Tästä sylintereiden päältä on nyt sorvattu pois noin 0,9 mm. Tällä kertaa on tosiaan nämä CR125 männät käytössä 14 mm männän tapilla. Ja veivit on uudemman mallin GT, jossa on tuo 14 mm männän tapilla. Tuossa on työkalut, millä tämä pitäisi tehdä. Suuri osa lähtee tällä pirralla. Siihen on näitä teriä muutamanlaisia olemassa ja myös tämmöisiä hiomapyöröjä. Tällä on ihan hyvä noita huuhteluaukkoja. Hieno säätää. Sitten on näitä tavallisia viivoja. Tuota on hiukan modifioitu. Sitten on tällaiset pikkuvilat, millä vielä tehdään ne aukkojen viisteet. Tietenkin mitta ja tusseja on merkkaukseen. Sitten täytyy tuo männän välyys vielä tarkistaa ja luultavasti sieltä saa vielä pikkusen hoonata pois tämmöisellä IP-hoonilla. No. Voitko sä puhaltaa nää? Tuossa. Isä, sä puhalsit näitä liikaa. Ei ole enää kovin kaakana. Huuhtelut osuukin näillä CR-männillä ja nostetulla sylinterillä aika paljon justiinsa.
10 jäi siistimisvaraan. Näyttäkös pääsee nyt aika vähän. Teköhän tää alaspäin ottaa. Vähän siistiin, niin se sattuu mennä pään tasalle alakulkohassa. Joo. Mä fiilaan ja hoolaan ja rakastellaan. Kuinkahan paljon noita pitää viilata? Ehkä se on näin, että tuon tussin kanssa vähän paremmin näkee, että kuinka paljon on tullut viilattua tuosta reunasta. Milloin se riittää? Kuitenkin hirttää kiinni tuohon se mänärekset. Minä aion semmoista untakin, että kun tämä saa kasattua, niin kauhea kilinä kuuluu. Mänärenkat vaan tarttuu aukkojen reunaan. Painajaista. Paljon näyttävät tekevä sille, että jollakin tremelillä vaan pirralla pyyhkäisevät nämä. Eikä mene kauan aikaa, mutta
aika pehmeitä tavaraa kyllä tämmöisellä viilallakin tässä pikkuhiljaa. Viilailla vaan menee. Että kai tämä yhtä pilalle saa tälle hissuksenkin tekemään. Lopuksi vielä ihan tämmöisellä hiekkapaperilla vaan noita aukkoja reunia. Joo. Ei tässä ainakaan haavaa enää saa kukoittaa. No tuo toisen sylinterin jo tehnyt, niin alkaa tästä etusormesta loppumaan jo käyttötunnit. Tällä kertaa. Siinähän se sormi karaistuu. Olikohan niitä nämä oli erittäin tasamittaisia nämä männätkin. Joo. Seitsemän saturaista osia. Seitsemän sattaa näinkin päin. Sehän ei haittaa. Riittääkö se? Riittääkö 7 vai pitääkö olla enää tämmöisessä ilmajähytetyssä? Se oli 7 ja mitäs tää toinen on? No sekin on 7. Se on 7 sekin. Miten se voi olla sama? Tuota vähän tiukempi. Joo, ne on huonottu vielä. Olikohan ne aika karkealla, että sitä voisi jollakin hienolla vielä vähän huonota. Vieläköhän tämä pitää paikkansa. No kyllä se sen verran. Mitähän sanoo? Ei varmasti vielä muuttunut mihinkään. Uskaltaisiko sitä kokeilla tuolla 7? 700. Sanokaapa asiantuntija, onko se riittävästi vai onko se liikaa? Jos minä nyt jätän tämän tähän 700 ja julkaisen tämän video, niin huudelkaa äkkiä sinne kommenteihin, jos tämä ei riitä tämmöisessä ilmajähytetyssä raaserissa, niin tähän ehtii vielä vähän huonolla lisää sitten. Joo, nytkään neuvola, eikö joo? Niin, jos noita imuaukkoja vielä tämmöisellä hiomapyörällä vähän tutsailisi. No niin, näillä sitä pitäisi nyt pärjätä sitten. Tähän muuta oli vielä näytettävää. Tällä kertaa käytetään tällaisia 3D-tulostettuja imukurkkuja. Tässä on tämmönen joustava osa, minkä sisään tuo kaasutin menee. Ja sitten tämä tämmönen jäykkä osa, mikä painaa tämä lersin tuonne sylinteriä vastaan.
Tuolla lailla ne. Tässä on semmonen hauskuus, että se kohtuu helppo tehdä eri mittaisia näitä kurkkuja ja testata, että onko sillä mitään merkitystä, että minkä mittainen tuo kurkku on tämmöisessä. Nyt se on aika lailla lyhimmillään, mitä se voi olla. Ehkä siitä vielä muutaman millimetri saa, jos pikkusen muuttaa tätä ideaa, miten tämä toimii. Ja tekee tuon laipan vaikka teräksestä tai jostakin muusta. Se tarvitsisi olla näin paksu. Tämmöisellä lähdetään liikkeelle nyt. Ai niin justi. Tämähän tarvii myös kannettama moottori. Kansista tulee taas tälläkin kertaa 2 osaa. Tässä on toisen sylinterin jähytysriva. Tässä on tämä oma valmiste palotila, mikä oli viime kesänä käytössä toisessa sylinterissä. Nyt ehtiin tälle kautta opiskella tätä kannen suunnitteluasiaa vähän pitemmälle, niin uusiksihan nämä meni. Ja sitten toisaalta tässä on myös erilainen tämä profiili tässä CR-männässä, mutta oli niissä RG-männässä, mitä käytiin viimeksi. Niin. Tällä kertaa käytetään alihankintaa avuksi tässä kansihommassa. Ja mä hankin nämä tosiaan, suunnittelen nämä ja tilaan sitten semmoiselta pajalta nämä kannet. Ja sitten mulla pitää näitä kaverille kans, niin tarvii sitten semmosesta rikkinäisistä T250 kannesta tehdä tämmönen, mihin voidaan upottaa tämä sitten. Siitä lisää myöhemmin. Siinäpä se tällä kertaa.